Viimeisiä vetelee. Olioiden kopioinnista tänään. Ja tarinaa, eli siis kun me käytetään Javan perustietotyyppejä, esimerkiksi integeria, floattia, ja me annetaan metodikutsussa joku parametrina, joku muuttuja, niin silloin tapahtuu kopiointi. Eli se aliohjelma, tai siis tässä tapauksessa joku metodi, saa sen kopion siitä integeristä käyttöön. Töönsä. Ja jos me käytetään siinä, annetaan sinne metodille olioita, joku koiruusolio, niin silloin me välittyy, keskityn olennaiseen, niin välittyy viittaus, eli ei tapahdu kopiointia. Jos me tehtäisiin tätä C++:lla tai C:llä, missä nyt tulijoita ei ole, niin tapahtuisi kopiointi. Jos ollaan ihan tarkkoja, niin teknisesti ottaen molemmissa tapauksissa välittyy arvo, mutta tässä jälkimmäisessä tapauksessa arvo on viittaus tähän olioon. Ehkäpä mä heitän tähän väliin, eli siis mitä tässä nyt tarkoitetaan. Mä teen nyt uuden projektin, koska tää on vähän tämmönen ehkä helpompi tuosta irrottaa. Tehdään tuollainen luokka. Copy. Eli nyt on tuollainen käytössä. Tehdään tähän toinen staattinen. Metodi ints, joka ottaa sisäänsä yhden integerin. Ja sitten täällä ei tehdä mitään muuta, kasvatetaan sitä. Eli tämähän on niinku ihan tuttua asiaa kaikilta muiltakin ohjelmointikursseilta. Eli jos me luodaan täällä joku integeri, tulostetaan se, sitten kutsutaan ints, annetaan se sinne. Sen jälkeen kutsutaan sitä, ja täälläkin vielä vaikka tulostetaan se ulos, ja nyt ajetaan tämä ohjelma. Niin aluksi se on nolla, tulostetaan se nolla, sitten tulostetaan se täällä metodissa sisällä, jossa me on kasvatettu sitä yhdellä. Tulostetaan ykkönen. Ja kun palataan tänne pääohjelman puolelle, tämähän ei on muuttunut mihinkään, eli meidän pitäisi täällä nyt se palauttaa tuonne pääohjelmalle returnilla, mutta sehän ei ole sitten taas mikään ongelma. Ja nyt kuitenkin, jos me sitten tehdään tänne olio, meillähän on nyt käytössä tämä luokka copy, mistä meiltä löytyy tämä main, mutta käytetään sitä nyt tässä näin, eli me luodaan olio. Tämä oliohan ei sisällä yhtään mitään, mutta tätä voidaan käyttää tässä nyt ihan piruutta. Tällaista koodia siis näkyy kuitenkin internetissä, vaikka kuinka missä tämä. Käytetään tätä luokkaa, minkä sisällä on tämä maini. Tätä ei ole tällä kurssilla, näillä videoilla näkynyt kertaakaan tällaista tyyliä, mutta nyt näkyy. Samanlainen public static. Tää ei tarvi olla. Joo, tehdään sitten staattinen void. Eli tää ottaa sisänsä tällaisen copy nimellisen olion, ja sitten me lisätään tälle oliolle joku attribuutti, eli laitetaan sinne string s. Ja tehdään siitä julkinen nyt, tämä huonoa koodia demonstroi tässä näin, nyt me on luotu toi uusi, sitten me pistetään sinne s foo, nyt me voidaan sitten se tulostaa ulos. Tulostaa toi
S sieltä, joka nyt on siis string, ja sitten tässä välissä me kutsutaan tätä meidän vasta luotua copies-metodia. Ja täällä me tämän S:ään sijoitetaan bar. Eli mitä nyt tapahtuu? Me otetaan tänne tota, olla sisällä sitä tulostettu, mutta ei sitä. No, voitaisiin tulostaa se tuolki. Noin, eli aluksella olion sisällä on stringi, joka on foo. Sitten mennään tänne metodin sisälle, jossa me muutetaan se baariksi. Palataan takaisin tänne pääohjelman puolelle ja se pysyy baarina, eli tämä on otettu selkeästi viittauksena vastaan, eli tämä C on tasan sama kuin tämä C täällä pääohjelmassa, toisin kuin näillä integereillä, jolla tapahtui kopiointi, ja nyt lisää sitä teoriaa. Eli entäs jos me halutaankin tarjota metodille kopio siitä alkuperäisestä oliosta, nythän se ei ollut mahdollista. Olio ei kopioitunut, niin tarvitsisi keksiä joku kiertotie, jolla sitten oliosta saadaan luotua kopio. Ja kopioidun olion määritelmä. Eli siis uuden ja vanhan olion arvojen tai tilojen täytyy olla samat, jotta ne on kopioit toisistaan. Erityyppisiä olioita kopioidaan hyvin eri tavalla, eli siis ei ole sama asia, jos me kopioidaan integeriä kuin että me kopioitaisiin yliopistoa tai auto-oliota. Nämä on ihan, se prosessi on vähän erilainen, siinä täytyy tehdä erilaisia päätöksiä, ohjelmoja. Eli Javassa luokan tekijän tulisi itse määritellä, mitä kaikkea olioita kopioitaessa täytyy tehdä. Java tekee defaulttina tiettyjä asioita, kun kohta siihen päästään, mutta että ohjelmoilla on kuitenkin käsissään ne valttikortit, eli voi päättää itse, miten se kopiointi menee. Kaikkia olioitahan ei ole järkevää kopioida, eli siis jos meillä on hissin moottoria ohjaavan olion kopiointi, eli jos se moottori linkittyy siihen fyysiseen ohjausolion linkittyy siihen fyysiseen moottoriin, niin sehän ei ole taas realistista, että me kopioitaisiin samalla myös se moottori. Sitten meidän tulisi olla jonkinnäköinen väylä myös estää luokan olioiden kopiointi kokonaan. No, kopiointitapojahan on nyt siis erilaisia, kuten vähän vihjasin. Eli johonkin tilanteeseen sopii toiset kopiointitavat ja toisiin toiset. Näitä on periaatteessa kolme, eli viitekopiointi, matalakopiointi ja syväkopiointi. Jos meillä on iso luokka, siitä luodaan olio, me halutaan kopioida se olio, niin voi olla tarve kopioida tiettyjä osia toisella tavalla ja tiettyjä osia toisella. Ja tämä viitekopiointi on se, mitä just Java tekee defaulttina. Eli se on se kaikkein helpoin kopiointitapa, koska ei tehdä mitään oikeaa kopiota ollenkaan. Eli se jokin toinen viite vaan laitetaan siihen vanhaan olioon ja se on se Javan defaultti tuollaisessa metodikutsussa. Ja etuhan on tietysti nopeus, koska mitään oikeaa kopiota ei tehdä. Ja viitekopio toimii hyvin niin kauan, kun olion arvoa ei muuteta, mutta tässähän me nyt nähtiin, että kun me muutettiin sitä arvoa täällä aliohjelmassa, niin se välittyy tänne pääohjelman puolelle. Se voi olla ok, että näin halutaankin tehdä, mutta voi olla, että näin ei haluta tehdä, joten tässä tapauksessa, kun kopioita muutetaan, niin se arvo siellä alkuperäisessäkin muuttuu. Ja päinvastoin. Sitten on matala kopiointi. Ja siinä ajatus on, että me otetaan se olio ja kopioidaan kaikki sen olion jäsenmuuttujien tiedot. Itse olio ja sen jäsenmuuttujat. Eli tässä tapauksessa meillä myös tämä S kopioituisi ja sen jälkeen me voitaisiin tehdä muokkaukset pelkästään siihen kopioon. Eli tuota.
jos on jäsenmuuttujien viitteitä olion ulkopuolisiin tietorakenteisiin, eli jos meidän luokka koostuu jostakin toisista, tai olio koostuu toisista olioista, niin silloin niitä ei kopioida. Eli jos meillä on se koira-akademia, mikä sisältää koiria, ja me kopioidaan se koira-akademia tällaisella matalakopioinnilla, niin silloin niitä itse koiria ei kuitenkaan kopioida. Ja sen jälkeen meillä on kaksi akatemiaa, mutta ne sisältää samat koirat. Se ei välttämättä tässä tapauksessa ole sitten kyllä kovin realistista, eli silloinhan ne koiratkin pitäisi kopioida. Siihen kohta. Eli ohjelmointikielten toteutuksen kannalta tällainen matala kopiointi on selkeä operaatio. Kopioidaan olion kaikki jäsenmuuttujat eikä mitään muuta. Ja päällisen puolin meillä on sen jälkeen käytössä kaksi erillistä oliota. Ohjelmoinnin kannalta tämä ei ole välttämättä paras, mutta ohjelmointikielen kannalta se on helppo toteutus. Sitten meillä on tämä viimeinen eli syväkopiointi. Ja siinä se olio, sen jäsenmuuttujen lisäksi kopioidaan myös ne olion tilaan kuuluvat oliot ja tietorakenteet, jotka sijaitsevat olion ulkopuolella. Eli tässä tapauksessa, jos meillä olisi se koira-akatemia, niin sieltä kopioituisi myös ne koirat. Meillä sen jälkeen molemmilla akatemioilla olisi omat koiransa. Ja no, olioiden kannalta tämä on varmaankin niin kuin paras kopiointitapa, eli me luodaan kopio kaikista olion tilaan kuuluvista asioista. Ja uusi alkuperäinen olio ovat täysin erilliset, ne ovat täysin samanlaiset, koska ne ovat kopioita, mutta ne ovat täysin erilliset, kaksi erillistä instanssia. Syväkopioinnissa on kuitenkin omat ongelmansa, eli oliot saattaa sisältää viittauksia sellaisiin olioihin, joita ei pitäisi kopioida. Eli jos meillä on kirjaston kirja, joka sisältää viittauksen kirjastoon, ja me ajetaan se kirjaston kirja kopiokoneen läpi, niin eihän meidän silloin pitäisi sitä kirjastoa enää kopioida. Siinä ei olisi niin kuin mitään järkeä. Useissa, lähes kaikissa varmaankin, en nyt osaa sanoa yhtään kieltä, missä ei annettaisi. Eli useimmassa annetaan ohjelmoilla mahdollisuus kirjoittaa syväkopioinnille toteutus, jota kieli osaa automaattisesti käyttää. Eli toi matalakopiointi on niin kuin monessa kielessä se defaultti, ja vastakin löytyy siihen siis toteutus, josta kohta enemmän. Ja C++:ssakin se on se defaultti-tapa rakentaa kopiota. Tällaista syväkopiointia sitten, sen joutuu koodaamaan itse. Smalltalkista löytyy tuo deep copy-metodi, jolla saadaan tehtyä syvä kopiointi, mutta Smalltalk on vähän harvinaisempi kieli. Eli siis ohjelmoilla on valta ja mahdollisuus rakentaa se kyllä se syvä kopiointi. Eli Javan tapauksessa ohjelmoja voi kirjoittaa luokalle kopiomuodostimen tai laajentaa clone-metodin toimintaa, ja sen kautta saadaan suoritettua kopiointi ohjelmojen sopimaksi katsomalla tavalla. Mitäs tämä clone? Mä mainitsin, että Javassa on tällainen clone. Eli meillä on olemassa sellainen clonable-rajapinta, se on vähän niin kuin se oli se serializable-rajapinta aikoinaan, mihin törmättiin. Ja jos meidän luokka implementoi ton clonable-rajapinnan, se tarkoittaa sit sitä, että sen voi kloonata. Ja silloin me joudutaan tekemään overridaamaan toi clone-metodi. Ja siellä riittää, että me vaan tällaisessa yksinkertaisessa luokassa riittää, että me vaan kutsutaan superluokan, eli kantaluokan clone-metodia, ja tämä löytyy siis tuolta object-luokasta, ei tuolta clonable-rajapinnasta, mikä on tietysti tällainen jännä juttu. Ei sillä, että se nyt voisi edes olla siellä rajapinnan sisällä se toteutus, mutta kuitenkin. Tässä siis syntyy nyt matalan tason kopiointi, ei syvän tason kopiointi, vaan matalan tason kopiointi. Eli tämä palauttaa tämä clone, se palauttaa kloonin tästä luodusta oliosta. Katsotaanpa siitä tuota esimerkkillä. Pärppäpää.
Eli me halutaan tästä luokasta nyt siis saada kopio tänne näin. Ja sehän onnistuu näin, että me implementoidaan se rajapinta. Ja sitten tehdään tänne se, mitkäs määreet sillä oli, object loan, tuota, joo. Eli tässä se paluutyyppi on object, se tulee sieltä kantaluokasta. Tähän nyt jotain. Noin, nyt täällä tulee sitten tota. Noin, se pystyy heittämään tuon clone not supported exception. Jos me halutaan estää kopiointi kokonaan, niin tota, heitetään tää virhe vaan täällä kloonin sisäpuolella. Silloinhan tätä luokkaa ei voida kopioida. Semmonen pro tippi. Jos me halutaan estää, niin me vaan tänne implementoidaan tää tota, hyvien tapojen mukaista laittaa tunnettu override-määritä. Täällä, jos me sisällä vaan heitetään tuo clone support exception, niin silloin kukaan ei voi tästä tämän luokasta luodusta olioista tehdä kloonia. Eli nyt me voidaan sitten antaa tänne kopipuolelle klooni tästä. Niin, nyt tuota, tämä siis palauttaa tämä kloonaaminen aina tuollaisen object-olion, ja tämä täytyy nyt sitten tietysti tässä tapauksessa vielä kastata oikeaksi, eli copy-tyyppiseksi. Ja nyt se pitäisi ottaa tietysti tuossa kiinni, koska meillä oli tuo, siellä voisi ottaa virhe. No, pistetään tolleen vaan, että meini heittää tuolta virheen ja kaatuu ohjelma sitten siihen. No nyt se toimii. Eli nyt me luotiin olio, annettiin sinne stringi foo, annettiin tonne metodille kopio siitä, ja siellä muutettiin tota arvoa, ja sitten palautettiin, tätä ei palautettu mitään, vaan palattiin tässä ohjelman ajossa tänne sisäpuolelle, ja tota, siellä ei ollut, siis palattiin tänne mainin puolelle ja siellä ei ollut mitään muutosta tapahtunut. Eli tää toimii just niinku pitikin. Otetaan tästä tota vielä jäi tossa aiemmin nimittäin sanomatta, että nyt jos me annetaan tonne toi, ihan siis toi C I have some security updates, not now. Annetaan toi C tänne metodille, ja me muutetaan tuossa se baariksi, ja sen jälkeen alustetaan tähän C:hen uusi tota, copy, sieltä puuttuu puolipiste, ja sen jälkeen sijoitetaan tähän foo. Niin mitäs nyt pitäisi tapahtua? Eli me luodaan täällä pääohjelmassa uusi copy-olio, sijoitetaan sinne toi stringi foo, tulostetaan ulos, eli tässähän nyt selkeästi tulostuu foo. Sitten me mennään tänne sisälle referenssillä, viittauksella, eli tämä on se sama kuin toi C. Me sijoitetaan sinne bar. Sen jälkeen me tähän C:hen sijoitetaan, itse asiassa nyt teen jopa niin, että vaihdan tämän nimen CC:ksi, jotta se ei kuvastaa sitä, että tämä on tosiaan eri kuin tuo pääohjelma. CC-viittauksen päähän pistetään uusi kopio ja pistetään sinne foo, eli niin kuin ikään kuin muutetaan takaisin. Katsotaan, mitä tapahtuu. Pääohjelma tulostaa foo, aliohjelma tulostaa foo, pääohjelma tulostaa bar. Eli mitä tässä tapahtuu, niin me luodaan täällä viittaus, jonka sijoitetaan uusi olio. Se viittaus C osoittaa tuohon olioon.
Sitten täällä meillä on viittaus CC, joka osoittaa tähän ihan samaan olioon. Ja joten tämän saman olion sisällä oleva arvo vaihdetaan arvoksi bar. Sen jälkeen me pistetään tämä viittaus CC osoittamaan uuteen olioon, jonka arvoa tuonne stringille sijoitetaan foo. Ja tämä ei sitten enää tietysti mene tänne, vaan se menee tänne. Meillä on käytössä siis kaksi olioita. Tämä, johon sijoitetaan foo, ja tänne, jonne sijoitetaan foo, ja sitten bar. Ja tässä tulostetaan nyt tuo jälkimmäinen, koska tämä CC viittaa tähän näin. Näin toimii siis Java. Tuota. Nyt, jos tämä meidän kopiluokka pitäisi sisällään joku toisen luokan, vaikkapa tänne laitetaan sitten bar-luokka. Ja tämä ei pidä sisällään mitään muuta kuin taas public string ss. Joo, ja nyt täällä on sitten sisällä on public bar. Tää ei varmaan kyllä nyt toimi, tää koodi voi toimia. Nyt se ei ainakaan valita mitä valittaa. No sit tonne taulussa se sitten saa olla. Eli nyt kun nämä on kaikki, tämä on tällaista siis todella huono, älkää nyt ikinä tehkä tällaista koodia, missä kaikki on vaan publikkeja. Luodaan tuossa uusi copy, sitten meillä on toi B, ja sinne stringiin tallennetaan bar. Noin. Sitten meillä on, me annetaan tuonne aliohjelmalle kopio siitä, tästä meidän oliosta, joka sisältää toisen olion. Ja nyt meillä on täällä siis kopio, jonka foo vaihdetaan baariksi, ja sen jälkeen vaihdetaan tuossa vielä, meillä on nyt täällä sisällä siis se, tuo myös tuo B, ja tähän, tänne sijoitetaan nyt sitten foo bar. Ja täällä me halutaankin nyt tulostaa sen tuon C-olion, B-olion sisällä oleva stringi. Kylläpäs on omaa koodia. Sama täällä, näin. Tuolla puoli piste, niin sit se voisi olla sellainen, että se koodi ehkä saattaisi ajaantua. Eli me alustetaan tää niin, että siellä on ensin sana bar tuolla toisessa oliossa. Me annetaan kopio tänne näin. Ja tää kopio on tässä, otetaan siis kopio. Eli meillä on, niin siis meillä on kopio, tää CC viittaa siihen kopioon. Ja me vaihdetaan siellä kopion sisällä oleva sen olion sisällä oleva stringi, jolloin tää vaihtuu myös täällä pääohjelman puolella. Eli tämä meidän klooni ei nyt toiminut niin kuin oltaisi haluttu. Se toimi siis sillä matalatason kopioinnilla, ei syväkopioinnilla. Eli muutetaanpa tätä pikkasen. Otetaan täällä kloonataan tuohon tämä meidän olio. Sitten me halutaan sen copy. Noin. Nyt meillä on oikeanlainen olio. Ja täällä sisällä on se bar, ja tänne me halutaan nyt kopio. Eli tääkin luokka pitäisi nyt tietysti laittaa
kopiokelvolliseksi. Kopioidaanpas täältä tuota koodia. Täällä meillä riittää nyt sille tää palauttaa. Tänään. Näin. Joten nyt me voidaan sitten tässä toisen luokan sisällä sijoittaa tuohon kopio tästä. Näin. Ja palauttaa sen jälkeen toi O. Niin, siis tää nyt tietysti kun se palauttaa sen. Palauttaa sen objektin, niin se pitää vielä kastata. Eli nyt jos me ajetaan tää koodi, niin nyt tähän pitäisi tulla bar, koska nyt me ollaan tehty kopiointi myös tuolle luokan sisällä olevalle toiselle, tai olion sisällä olevalle toiselle oliolle. Tää on kyllä niin sisäsiittoinen esimerkki, että huhu. Miettikääpäs kuinka sisäsiittoista tää oli sit, kun oli käytössä C++. No, ei se mitään. Näin me saatiin siis tehtyä tällainen, käytettiin tätä kloonimetodia ja tehtiin siitä niin, että se suoritti syväkopioinnin. Eli tehtiin tämä operaatio tässä, eli se clone ei kopioi olion sisältämiä muita olioita. Se ohjelmoijan täytyy määrittää tämä itse, ja se on se määritys, että kun me tehdään täällä tämä tällainen käsin kopiointi. Sinne voidaan siis sijoittaa ihan kaikki, mitä halutaan. Huomatkaa, että tämä kalvojen esimerkki on huomattavasti parempi kuin tässä jo julkisia muuttujia, jäsenmuuttujia. Sen takia mä en edes viitti itse kirjoittamani koodia upata mihinkään bit-pakettiin, kun se on niin hirveätä tuubaa. Tämä kalvojen koodi on parempaa. No, tämä kloonaaminen ei ole nyt ainut tapa, jolla me voidaan saada kopio, vaan me voidaan rakentaa myös kopiomuodostin. Tämä on siis sellainen asia, mikä löytyy myös C++, klone. Ei löydy C++sta, mutta tämä kopiomuodostin siellä voidaan kyllä tehdä. Eli se on siis muodostin, joka saa parametrina viitteen olemassa olevaan saman luokan olioon. Ja tehtävänä on luoda identtinen kopio parametrina saadusta oliosta. Ja tässähän periytyminen tuo omat lisänsä kopion luomiseen, eli siinä aliluokan olio koostuu useista osista, ja kantaluokan osilla on jo omat kopiomuodostimensa, joilla kopion kantaluokkaosat saadaan alustetuksi, eli se menee sellaisella hierarkialla. Eli aliluokan kopioiminen onkin jaettu eri luokkien kesken, samoin kuin muodostimet yleensä, ja samoin kuin tuossa äskeisessä clone-metodissakin. Ja miten tämä nyt sitten toimii, niin se toimii näin. Eli nythän täällä on taas hirveätä bugia. Mitäköhän tässä nyt ennen sun tämä rivi? Eli meillä on kaksi luokkaa, A ja B, ja B vaan laajentaa A:ta, eli meillä on siis A:ssa kaksi muuttujaa, niin B:ssä sitten sinne tulee kolmas muuttuja. Halutaan tehdä tästä B:stä luodusta oliosta klooni. Ja on tehty tänne nyt kopiomuodostin, eli tämä muodostin luokalle A, jonka nimi on tietysti A. Se saa parametrina itsensä tyyppisen olion, eli A:n. Ja sitten me vaan sijoitetaan täältä. Täällä on hirveästi typoja. Nämä pitäisi olla A. Noin, nyt se on ehkä sinne päin. Sijoitetaan vaan nämä kopion tähän itseensä. Sama tehdään P:llä, eli ensin me kutsutaan kantaluokan kopiomuodostin, ja sen jälkeen tehdään
vaaditut sijoitukset. Ja tämän jälkeen me voidaan tehdä kopio tästä B-luokasta. Jeps, eli katsotaan nyt tähänkin siis esimerkki, että jos tulee jotain selvää. Eli rakennetaan tänne nyt ensin tähän kopiluokkaan se kopiomuodostin. Niin, siis ei. Tuohon ollaan tekemässä muodostinta, miksi ihmeessä minä yritän tänne pistää paluarvoa. Eli tämä saa sisäänsä itsensä tyyppisen parametrin, ja sen jälkeen se sijoittaa tuohon itseensä tuon this. Tai no, tuota this-avainsanaa ei nyt tietysti tarvittaisi tässä, mutta noin. Ja näin ikkästään. Nyt jäin miettimään, että tuota. Eli siis tää on nyt toi arvo ja sinne me halutaan tästä kopio, eli me tehdään tänne var-luokalle kopiomuodosti myös. Barbaari. Tänne kopiomuodostin. Näin. Ja tässä tehdään nyt sitten kopio tästä, eli me luodaan uusi. Mitähän mä nyt oikein yritän tässä? Niin, no siis nyt kun mä tein ton kopiomuodostimen, nyt tänne tarvii tehdä se perusmuodostinkin, jotta tää toimii. Sen ei tietysti tarvitse tehdä yhtään mitään. Noin. Eli tässä tehdään nyt sitten kopio tosta. Kopio. Eli nyt katsotaan, miten tämä meidän homma täällä toimii. Eli nyt. Samoin tietysti tällä luokalla meidän täytyy nyt tehdä se defaultti rakentaja, jonka ei tarvitse tehdä yhtään mitään. No nyt se voidaan ehkä ajaa. Eli nyt kun me käytettiin tota kloonausmetodia tässä näin, niin se teki sen kloonin. Eli nyt me voitaisiin sitten samalla antaa tästä tuota antaa siitä kopio tuonne noin. Pitäisi tulla sama lopputulos, niin kuin tuleekin. Eli me vältettiin nyt se sama, kierrettiin se sama ongelma sillä, että tehtiin siitä kopiomuodostinta apuna käyttäen. Eli nämä vaihtoehtoiset tavat. Nyt tämä kopiomuodostimen käyttö tuo sinänsä ongelmia, jos me tämähän palauttaa. Nyt siis tota, kun me luodaan uusi. Tämä palauttaa nyt siis tietysti uuden kopiluokan olion. Nyt jos me oltaisiin tästä periytetty jokin luokka
syötettäisiin se tälle kopiluokan, eli copy p tänne parametriksi, niin silloin ei palautuisi copy p-luokkaa, vaan ainoastaan kopiluokan oliomentti häviäisi siitä oliosta tietoa, mikä ei olisi kiva juttu. Mutta se on Javan ongelma, C++ tämä ongelma on kierretty. Mutta tilannehan on aika harvinainen. Tästä löytyy Googlella lisää kyllä. Clone ja kopio muodostuvat kaksi tapaa luoda kopioita olioista. Niissä on omat hyvät ja huonot puolensa, eli periaatteessa nuo äskeiset kaksi tapaa jo ihan saman asian, niitä voi käytellä. Tuo clone on ehkä omalla tavallaan parempi. Se on kuitenkin se Java-tapa. Java on sellainen rakennettu. Sen lisäksi kopio voidaan luoda myös esimerkiksi niin, että me serialisoidaan se meidän olio, ja sen jälkeen deserialisoidaan se heti perään toisen viittauksen perään. Silloin meillä on kaksi oliota, jotka on identtiset, mutta ne ovat erilliset, eli ne on toistensa kopioita. Ja tässä on tietysti ongelma on se, että sen luokan täytyy implementoida toi serializable rajapinta. Eli ainoastaan tuo kopiomuodostin on sellainen, missä meidän ei tarvitse implementoida mitään clonablea tai serializablea. Sitten löytyy myös kolmannen osapuolen kirjastoja, joilla voidaan ratkaista tämä kopioinnin mysteeri. Mutta eiköhän näillä niin kuin alkuun pääse, eli nämä tavat on ne sellaiset, joilla nyt ihan liikenteeseen kyllä päästään. Minäpä taidan tämän session päättää tähän.